Moikka! Okei, nyt olisi sitten menneen viikonlopun TFCon-tapahtuman jälkipyykin. No joo, jälkipyyki. Taikka tiivistelmä siitä, että mitä kaikkea kiinnostavaa tuolla tosiaan nyt sitten Toronton TFCon-tapahtumassa paljastettiin ja esiteltiin. Näissä jutuissa niin aina välillä on käynyt niin, että noiden TFCon-tapahtumien tämän third party esittelypaneelin osalta niin homma on jättänyt vähän niin kuin kylmäksi tai joskus on käynyt vähän sillä lailla, että jäänyt sellainen fiilis, että olisi toivonut niin kuin näkevänsä jotain vähän enemmän. Mutta onneksi tällä kertaa niin ei käynyt, nimittäin uusia paljastuksia tuli nyt niin kuin ihan tuutin täydeltä ja täyslaidallinen niin sanotusti ja näin ollen niin isketään heti vaan kiinni näihin. Näitä on tosiaan nyt aika paljon. Hypätään ihan ensimmäisenä heti siihen ehkä jälleen kerran odotetuimpaan, eli Fans Toysin paljastuksiin ja uusimpiin päivityksiin. Tällä kertaa vuorossa oli Fans Toysin karkantuksen, eli heidän Devastator-yhdistelmärobotin sen viimeisen Constructicon-ryhmän jäsenen esittely. Eli Fans Toys on tähän mennessä nyt jo julkaissut 5 Constructicon jäsentä ja tämä on nyt sitten se Devastator-yhdistelmärobottia varten tarvittava 6. viimeinen jäsen. Ja näin ollen sitten sen yhdistelmärobotin saa tämän jälkeen sitten kasattua. Ja kuten moni varmaan tunnistaa, niin kyseessähän on Bone Crusher, puskutraktoriksi muuntautuva botti. Fans Toysin nimi tälle on Pei, joka tulee puolestaan tällaisen entisajan kiinalais-yhdysvaltalaisen arkkitehdin Io Ming-Pein nimestä. Se on tosiaan tällainen entisajan arkkitehti, jonka ehkä se tunnetuin työ noissa arkkitehtitöissä niin on Louvren pyramiidi Pariisissa. Bone Crusher tosiaan. Äkkiseltään päällisin puolin tää näyttää ihan hyvältä. Mitä tässä nyt on näitä kuvia katsellut, niin tässä on pari kohtaa, mitkä olisin toivonut, että Fans Toys olisi voinut yrittää suunnitella vähän paremmin. Nimittäin tässä kun nähdään tämä selkäpuolelta tämä kuva, mitä mulla otti silmään, niin nuo käsivarsien yläosat, eli ojentaja lihaksen kohdalta, niin siinä on nyt tällaiset niin kuin paneelit. Ja nuo on selvästikin ne osat siinä vaiheessa, kun Bone Crusher muunnetaan Devastatorin käsivarreksi, niin Fans Toys on hoitanut tämän homman nyt sillä tavalla, että siinä vaiheessa siihen käsivarteen niin kuin muuntautuu tällaiset feikki-telaketjut. Kun muutoin Bone Crusherilla on nuo sen telaketjuajoneuvon telaketjut on niin kuin käytännössä sen jala, niin nyt sitten kun Fans Toys on hoitanut tämän sillä lailla, että sillä on tavallaan toiset telaketjut, tämmöiset niin kuin pienempi kokoiset, jotta se saadaan Devastator-yhdistelmärobottia varten sopivaksi, niin Fans Toys on suunnitellut tämmöiset pienemmät telaketjut, ja ne sijoittuu nyt sitten tuohon Bone Crusherin käsivarsiin tuonne taakse, ja se tekee vähän nyt tästä niin kuin sillä hölmön näköisen, koska tuo nyt selvästi niin kuin näkee, että ne on ne telaketjut. Voi kumpaa he olisi voinut saada tuosta jotenkin niin kuin sileämmän, taikka olisi saanut piilotettua tuon paneeliosan jonnekin muualle, mutta se on nyt mitä se on, niin mennään näillä nyt sitten eteenpäin. No sitten jos siirrytään tuohon puskutraktorin moodiin, niin sehän näyttää kyllä kieltämättä niin kuin hienolta. Tämä on tosi piirrossarjamaisen näköinen ja siinä ei päällisin puolin mitään sen suurempaa moittimista. Merkille pantavaa on muuten nuo ohjaamon tuon katon miksikä niitä sanotaan? Onko ne tuet? Joo. Niin ne on tässä tää nyt on niin kuin tämmönen maalattu proto-mallikappale, niin nuo on sellaiset jutut, mitkä saattaa nyt sitten tuotantoversioon vielä vaihtua, nimittäin ne on tuollaista niin kuin läpinäkyvästä muovista
tehdyt nuo katon tuet tällä hetkellä, niin se on semmoinen juttu, mikä on mielenkiintoinen nyt seurata sitten, että tuleeko ne vaihtumaan nyt maalatuiksi sitten ja vaihtumaan, että ne ei olekaan sitten enää läpinäkyvästä muovista tehnyt, mutta sellainen otti silmää, että ne on nyt tässä vaiheessa ainakin tollaset. Ja tässä nyt nähdään tää Bone Crusher, kun se on muunnettu käsivarreksi ja Devastatoria varten. Ja tossa nyt nähdään tosiaan nuo telaketjut, feikkitelaketjut, jotka on nyt sitten tosiaan käsivarreksi muunnetussa moodissa, niin violetit. Ja tää johtuu puhtaasti siitä, että piirrossarjassa tapahtuu tämmönen niin sanottu animaatioerrori ja sillä oli siinä piirrossarjassa nuo telaketjut oli käsivarsimoodissa, niin violetit, kun siinä puskutraktorilla, Bone Crusherilla ne on ihan vihreät, niin Fans on ottanut tämän huomioon ja suunnitellut tämän nyt sitten hyvin piirrossarjamaiseksi, niin nuo on tosiaan nyt sitten ne osat, jotka on siinä Bone Crusherin käsivarsissa siellä ojentajalihaksen puolella, niin tolla tavalla ne nyt sitten sijoittuu tuossa käsivarsimoodissa. Ja tässä nyt nähdään nyt sitten, wow, tässä se nyt on sitten Fans Toysin Devastator koko komeudessaan. Eli nyt kun siihen saadaan tää Bone Crusher viimeisenä jäsenenä, niin tämmönen siitä nyt sitten tulee. Kyllähän tää nyt on niin kuin vautsi. Kyllä siitä hieno vaan lopulta tuli. Tosi piirrossarjamaisen näköinen ja rakenteelta on hyvin semmonen stabiili, hyvin tähän mennessä mitä näitä 5 ensimmäistä jäsentä on, niin hyvä rakenteinen yhdistelmärobotti. Kaikkien näiden 6 jäsenen mukana tulee tosiaan tommonen kultainen trumpetti ja se kuuluu siihen kohtaukseen, jossa Starscreamia kruunataan ja siinä kohtauksessa, siinä Transformers-elokuvassa sitten Galvatron saapuu paikalle ja sitten ampuu sen Starscreamin siinä, niin siinä kohtauksessa nämä Constructiconit soittaa noita trumpetteja, niin on kiva lisää, että Fans Toys lisäsi jokaiselle tommosen trumpetin mukaan. Ja tässä vielä lopuksi kuvat näistä kaikista Constructiconien ajoneuvomoodeista. Kyllä tästä hieno setti tuli. Kyllä noin niin kuin kokonaisuutena, niin Fans Toys kyllä onnistui aivan mainiosti. Ja seuraavaksi hypätään Fans Toysin FT62-spottiin ja tää on nyt puolestaan sellainen, josta on alun perin sellaiset raaka render-kuvat esitelty jo itse asiassa aika pirskatin kauan aikaa sitten. Ja nyt sitten vihdoin ja viimein Fans Toys on päässyt tämän projektin kanssa eteenpäin. Ja nyt he esitteli sitten uusia kuvia tästä. Ja tämä on selvästikin nyt sitten ihan fyysinen mallikappale, harmaa prototyyppiversio. Ja kyseessä on tosiaan Headmastersista tuttu Chrome Dome. Ja tämän kohdalla tilanne on nyt sellainen, että tämän Fans Toysin antamaa nimeä ei toistaiseksi vielä tiedetä. Eli tämä on nyt sitten toistaiseksi vielä tuntematon nimeltään. Mutta, mitäs tästä nyt sitten sanoa? Päällisin puolin näyttää, että Fans Toys on tehnyt kyllä hyvää jälkeä nyt Chrome Domen kanssa. Tämä näyttää kyllä ihan vakuuttavalta. Tästä on jo vuosia tosiaan, kun tästä on näytetty ne raakaversiot render-kuvista ja tosi hienoa, että tämä on nyt enempi kuin tulossa, että kun on jo tollanen harmaa proto olemassa, niin tässä nähdään nyt sitten Chrome Domen automoodi, ajoneuvomoodi ja sekin näyttää kyllä ihan hyvältä. Ja sitten on tämä kuva, mikä on niin kuin paljon puhuva ja tällä kuvalla Fans Toys nyt sitten ilmoittaa, että myös ne muut Headmastersit on nyt tulossa. Niitä on vähän spekuloitu, että alkaako missä vaiheessa tulla ja tää nyt kertoo kaiken oleellisen, eli siinä on nuo Chrome Domen lisäksi nuo 3 muuta silhuettia nyt sitten näkyvissä ja siinä nyt oletettavasti on
Highbrow ja sitten onko se Hardhead ja Brainstorm. Tää on kyllä nyt mahtava juttu, että Fans Toys alkaa viemään näitä Autobot Headmasters-projekteja eteenpäin. Tää oli enemmän kuin hieno uutinen. No sitten seuraava ja yhä edelleen Fans Toys, ja tämä on Fans Toysin Computron yhdistelmärobotin seuraava jäsen, Afterburner. Tähän mennessä Fans Toys on paljastanut aiemmin jo 2 Computronin jäsentä, Stravin ja Noseconein, ja nyt sitten tämä Afterburner sai luvan olla se 3. jäsen. Tämä Fans Toysin Computron-setti on menossa hyvää vauhtia eteenpäin, ja kukapa tietää, vaikka Fans Toysilla olisi jo kaikki tähän settiin tarvittavat Technobot-jäsenet hyvinkin valmiina. On ehkä enää vain ajan kysymys, kun nämä kaikki Computronin 5 jäsentä tulevat julkaistuiksi. Viimeisimmän tiedon mukaan ne 2 aiempaa Strave ja Nosecone, eli Fans Toys nimet Euslit ja Pythagoras, julkaistaan tuossa tämän vuoden 3. vuosineljänneksen aikana. Eli tässä nyt aletaan elellä niitä aikoja, kun nuo 2 ensimmäistä Computroniin liittyvää figuuria tulee saataville. Tässä nähdään Afterburner selkäpuolelta, ja mä oon nyt ympyröinyt tuon selkärepun. Eli tämän selkää voidaan muuntaa sillä tavalla, että tuo selässä oleva ajoneuvon rengas voidaan kääntää tuohon alaselän kohdalle, ja sitten taas yläselän kohdalle puolestaan voidaan kiinnittää tuollainen mukana tuleva erillinen selkäreppuosa. Ja ymmärtääkseni nyt tuo selkäreppu pitää sisällään, kuten tästä kuvasta nähdään tämä käsivarsimoodi, niin tuo selkäreppu pitää sisällään osan tuosta käsivarresta, ehkä jopa myös tuon kämmenen. Mutta jos tuon repun sisällä ei ole ihan kämmentä, niin joka tapauksessa osa tuosta käsivarresta muuntautuu tosiaan tuosta selkärepusta. Ja tässä on Afterburnerin Alt Mode, eli cybertronialainen jonkinlainen hytillinen moottoripyörä. Tuosta ajoneuvosta sen verran, että se nyt ei ehkä ihan täysin näytä siltä piirrossarjasta tutulta ajoneuvolta, nimittäin tuo voisi olla vähän ehkä parempi, jos se olisi vähän matalampi ja pidempi. Ja sitten nuo sivulla olevat ikään kuin pakoputket näyttää vähän erilaisilta kuin siinä piirrossarjan mallikuvassa. Mutta nyt kun kyse on vasta render-kuvasta, niin mä en lähde arvostelemaan vielä tässä vaiheessa enempää. Nimittäin sitten kun tuosta Alt-modista nähdään värillinen fyysinen mallikappale, niin se saattaa muuttaa tilannetta siten, että se näyttääkin hieman paremmalta kuin mitä tuollaisena render-kuvana. Siispä sitä kuvaa nyt sitten vaan odotellessa. Ja tässä nähdään vielä samassa kuvassa kaikki 3 tähän mennessä esiteltyä Technobottia. Mä teen tämän TFCon tiivistelmän videon kanssa sillä tavalla nyt, että nyt kun näitä paljastettuja botteja on niin paljon, niin mä jaan tämän videon useampaan jaksoon, jolloin näistä saa sitten vähän maltillisemman mittaisia ja ei ole sitten sellaista yhtä tosi pitkää videota, vaan useampi lyhyempi video ja näin se auttaa muakin sillä tavalla, että mä saan puskettua nopeammin tämän ekan ulos ja pääsen sitten työstämään sitä seuraavaa. Niin on teille heti jo ainakin jotain katsottavaa. Mutta nyt mä päätän tämän videon osalta tähän ja nähdään sitten taas seuraavassa 2. osassa. Okei, moikka!